Tänä vuonna meidän tervehdyksen tuolta eduskunnasta tulee antamaan kansanedustaja Eeva-Johanna Eloranta, joka on sivistyslautakunnan varapuheenjohtaja, ja sen lisäksi eduskunnan erilaisten oppijoiden liiton tukiryhmän toinen puheenjohtajista. Joten Eeva-Johanna Eloranta, ole hyvä. Kiitoksia, kuuluuko mun ääneni? Oikein hyvin kuuluu. Toivottavasti tämä mun pädi pysyy tässä. Jo kerran tuossa läpsähti itse asiassa sivistysvaliokunta eikä lautakunta. Lautakunnat on siellä kuntien puolella, mutta ei haittaa. Ei haittaa. Mutta hei, kiitos todella paljon kutsusta tänne Alvar-seminaariin. Eli mä oon tosiaan sivistysvaliokunnan varapuheenjohtaja täällä eduskunnassa. Mä oon SDPn kolmannen kauden kansanedustaja. Mulla on ollut ilo olla tuolla sivistysvaliokunnassa tämä koko 12 vuotta. Me ollaan tällä hallituskaudella tuolla sivistysvaliokunnassa, siis kun käsittelemme kaikkia lakiesityksiä, niin me ollaan todellakin herätty tähän oppimisen tuen tärkeyteen ja näihin erilaisten oppijoiden kokemiin haasteisiin. Tavallaan on tullut esille, tai mikä tavallaan vaan on tullut todellakin esille, että ne lapset, nuoret ja aikuiset, joilla on erityisiä oppimisen haasteita, niin he jää usein vaille tarvitsevaansa tukea. Ja näitä voi tietenkin olla oppimisvaikeudet, esimerkiksi lukivaikeudet, mikä tänään on teemana, tai sitten erilaiset neuropsykiatriset vaikeudet. Eli voi olla hyvin erilaisia oppimisen, koulunkäynnin ja opiskelun vaikeuksia. Ja oikeastaan voisi jatkaa tuohon Jotpan puheenvuoroon, että tavallaan se, että me eletään tällä hetkellä sellaisessa tilanteessa, että meillä on esimerkiksi aivan valtava osaajapula, ihmisiä tarvitaan työmarkkinoilla ja heitä ei ole tarpeeksi. Meillä on osaamistaso noussut, eli meidän koulutustaso on täällä Suomessa laskenut viime aikoina. Meidän pitäisi saada sitä nostettua. Ja sitten meillä on tämä ikärakenneongelma, että meidän ikääntyneiden osuus kasvaa ja sen takia on yhä tärkeämpää, että meidän nuoret ikäluokat sitten pystyy kouluttautumaan ja pääsemään sitten kouluttautumaan ammattiin ja sitten työelämään. Eli me haluttaisiin, että kaikilla olisi mahdollisimman yhtäläiset oppimisen edellytykset ihan koko koulutusjärjestelmässä alkaen sieltä varhaiskasvatuksesta ihan sinne perusopetukseen, toiselle asteelle ja korkeakouluihin asti ja myöskin sitten siellä jatkuvassa oppimisessa, niin kuin tuossa Jotpan puheenvuorossa kuultiin, riippumatta siitä, mikä se on se äidinkieli, asuinpaikka tai tuen tarve. Ja tässä näkökulmassa tietenkin tärkeitä asioita on se, että siellä kasvatus- ja opetushenkilöstöllä, että heillä on se riittävä tieto ja ymmärrys ja osaaminen siitä, että he osaa havaita, että hei, olisikohan nyt jollain ihmisellä oppimisen ongelma. Esimerkiksi itse tunnen nuoren, jonka keskivaikea lukihäiriö huomattiin vasta lukiossa, eli sehän on aivan liian myöhään, nämä pitää huomata varhain. Eli on tärkeää, että koulun aikuisilla ja opettajilla on tämä tieto, jotta he osaa kohdata näitä nuoria ja sitten ohjata sinne oikeanlaisen tuen piiriin. Eli tuen tarpeet pitää tunnistaa. Ja sitten on tietenkin tärkeää, että se tuki, mitä oppimisvaikeuksia kokeva, niin jotta se on jatkuvaa. Eli mielellä alkaisi sieltä varhaiskasvatuksesta ja jatkuisi koko koulutuspolu ja myöskin siellä jatkuvan oppimisen puolella ihan aikuiselämässä ja työelämässä asti. Eli olisi tämmöinen yhtenäinen katkeamaton jatkumo. Ja sitten on tärkeää, että nämä oppimisympäristöt tukee kaikkien oppijoiden oppimista ja joustaa tarpeen mukaan, mitä kukin sitten tarvitsee. Ja tietenkin kasvatus- ja opetushenkilöllä pitää olla riittävästi aikaa sen tuen toteuttamiseen ja seurata, että miten se vaikuttaa ja näin poispäin. Ja seuraavaksi mä kerron siitä, kun me ollaan tosiaan eduskunnassa käsitelty erilaisia lakiesityksiä tälläkin kaudella niin kuin aina, niin oikeastaan se, milloin me havaittiin tai milloin me herättiin tähän oppimisen tuen ongelmaan, oli kun me syksyllä 20 käsiteltiin tätä oppivelvollisuuslakia, eli sitä, kun tämä oppivelvollisuus laajennettiin sinne 18 vuoteen asti ideana se, että jokainen suorittaisi sen vähintään toisen asteen tutkinnon, jotta sitten työllistyy ja pääsee elämässä eteenpäin. Ja silloin me tehtiin valiokuntana lausumia. Me tehtiin 22 lausumaa, ja se lausuma tarkoittaa sitä, että kun sivistysvaliokunta lausumasta päättää, niin aikanaan sitten tuolla isossa salissa koko eduskunta sen hyväksyy, ja se on tavallaan meidän, tai ei mitenkään tavallaan, vaan se on meidän hallitukselle määräys, että hei, tämä asia pitää hoitaa, tämä on nyt eduskunnan tahto, että nämä asiat pistetään kuntoon, ja tosiaan sen oppivelvollisuuslain mukana, kun oli ne 22 lausumaa, niin 9 kappaletta niistä lausumista koski nimenomaan erilaista oppimisen tukea. Ne koski
tukivälineitä, vammaisten tukivälineitä, koulutuspaikkojen määriä liittyen tota noin, tämmöisiin tuettuihin koulutuspaikkoihin, opinto-ohjausta, ja siellä oli opiskeluhuoltoon liittyvää. Siellä oli monenlaista. Mä voisin yhden näistä lausumista lukea. Lausuma 7 kuuluu näin, että eduskunta edellyttää, että oppilaalle tai opiskelijalle, jolla on oppimisvaikeuksia, neuropsykologisia ongelmia tai mielenterveyden haasteita, tulee järjestää riittävä ja tarvittava tuki koko koulutuspolulla, mukaan lukien nivelvaiheen koulutus, ja että tuen saatavuutta seurataan. Eli tämmöinen on yksi lausuma, minkä eduskunta on jättänyt. Eli me ollaan määrätty, että näitä asioita pitää pistää kuntoon. Ja sitten tuon oppivelvollisuuslain jälkeen me käsiteltiin eduskunnassa varhaiskasvatuslakia, ja siinä yhteydessä me kiinnitettiin myös tähän tukeen huomiota. Eli meillä oli lakikäsittelyssä, jossa lakiin tuli tämä kolmiportainen tuki, jota on perusopetuksessa, niin se tuli myös varhaiskasvatukseen. Ja myöskin silloin me jätettiin kaksi lausumaa liittyen näihin tukiasioihin, että seurataan sitä, että miten tämä tuki varhaiskasvatuksessa toteutuu. Ja sitten toisena lausumana se, että hallituksen pitää toteuttaa koko oppimisen tuen järjestelmän kokonaisuudistus koko koulutuspolulla varhaiskasvatuksesta korkea-asteelle, jotta jokainen oppimisvaikeuksia kokeva ja tukea opinnoissaan tarvitseva saa tarvitsemansa tuen jo mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Eli toistamiseen jätettiin lausuma tähän liittyen. Ja sitten vielä viimeisimpänä tuossa viime syksynä meillä oli käsittelyssä eduskunnassa ja valiokunnassa tämä koulutuspoliittinen selonteko, joka on siis tämmöinen selontekotyyppinen asiakirja, joka linjaa meidän koulutuspolitiikkaa pitkälle tulevaisuuteen. Ja siellä me hyväksyttiin vielä yksi, se oli nimeltään kannanotto, kun oli selonteko silloin, ei ole lausumia, vaan silloin on kannanottoja, ja mä luen vielä tämän kannanoton, koska tämä on ehkä näistä ihan kaikkein paras. Eli me kirjoitettiin näin, tai päätettiin näin, oppimisen haasteita kokevat lapset, nuoret ja aikuiset jäävät usein vaille tarvitsemansa tukea. Läpi elämän jatkuvan oppimisen tukea tulee vahvistaa. Ja eduskunnan sivistysvaliokunnan linjasi näin. Oppimisvaikeuksien tuen tarpeen tunnistamisen sekä oikea-aikaisen ja vaikuttavan tuen saavutettavuuden parantamiseksi laaditaan kansallinen toimenpideohjelma. Eli me määrättiin hallitusta laatimaan tämmöinen ihan kansallinen iso toimenpideohjelma sitä varten, että nämä tukiasiat saadaan kuntoon. Ja samoihin aikoihin perustettiin eduskuntaan tuon valiokunnan puheenjohtaja Paula Risikon kanssa tämä erilaisten oppijoiden tukiryhmä, ja siellä me myös erilaisten oppijoiden liitto on tässä meidän ryhmässä jäsenenä, ja siellä me ollaan yhdessä järjestöjen kanssa pohdittu sitä, että mitä erilaisia asioita tässä toimenpideohjelmassa ollaan mukana, ja siitä ehkä jonain toisena kertana, mutta me koottiin paljon erilaisia toimenpiteitä yhteen, ja me ollaan näitä nyt sitten esimerkiksi viime viikollakin viestitty tuonne ministeriön päin, että näitä otettaisiin sitten huomioon, kun tämä oppimisen tuen toimenpideohjelma lähtee liikkeelle. Eli näillä sanoilla oikeastaan antaisin nämä terveiset eduskunnasta, mutta niin kuin huomaatte, niin me ollaan todella täällä sivistysvaliokunnassa ja eduskunnassa herätty näihin oppimisen tuen ongelmiin, ja todella toivotaan, että kaikki lapset, nuoret ja aikuiset saisivat tarvitsemansa tuen elämänpolullaan, missä sitten ikinä sitä tarvitsevatkaan. Ja hienoa, että meillä on nyt tämä Alvar-seminaarikin tässä pohtimassa näitä samoja kysymyksiä. Ja jos teille tulee hyviä vinkkejä ja ehdotuksia mieleen, niin minulle ja sivistysvaliokunnalle voi niitä sitten laittaa eteenpäin. Mä toivotan oikein hyvää seminaaria teille ja oikein hyvää syksyä. Kiitos, kun sain tulla mukaan. Loranta puheenvuorosta ja terveisistä.